pitää kuvata se jomekohta muuten tästä. No? Kuvaaksa? Joo. No mee. Eikä. Odotas. Ja tässä uudestaan. No! Mee. Istu mun päälle. Voi perse. Mie kuvaan jo. Joo, mie kuvaan jo. Mene pois. No anteeksi, että minä potkasin. Mitä? No anteeksi, että minä potkasin. Ei mitään. Tässä on muuten vähän varjoa, että mun kasvot ei näy kunnolla. No, pitäisikö mennä? Tuu vähän tänne päin. Pitäisikö se mennä seisoo sit tohon? Ei kun oota. Näin. Ei kun oota. Mie kuvan täältä päin, koska sit tulee aurinko, niin sinun kasvot näkyy paremmin. Joo. Tohon. Niin. Mie menen tähän. Niin. Ja sit mun pitää mennä tohon. Oliko se siinä? Joo. Laita heiluttele niitä tai jotenkin. Sellainen vähän. Noniin. Joo. Pois. Tai sit laittaa pois päällä, et siinä säilyy otsikko. Mitä? No problem! Selitä jotain. Mistä mun piti ottaa? Selitä mulle sun päivästä, vaikka jotain selitä vaan sellainen hienosti huidot ja... No, mä heräsin tänään aamulla ja mä en syönyt mitään aamupalaa ja mä en keksi mitään. Mä en keksi oikein mitään sanottavaa. Bla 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 bla. Se voit itse asiassa selitä vaan sellainen... Oikein innoissas. Bla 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 bla. Mistä kuinka kauan se edes kestää se kotte? En tiedä, ehkä siinä joku on. On sellainen, että kun se heiluu kävelee, niin sit jossain vaiheessa pysähtyy. Sit se pitää pysähtyä, kun se on ollut tarpeeksi, niin pysähy. Ja sitten se pysäytä se kamerakin. Mie nyt kuvaan, tehkää mitä teette. No kuvaa lähempää. No siis työtte molemmat mahdollisesti kuvaa, jos mä kuvaan Ei hirveän. voi kuvaakaan, se pitää olla siinä periaatteessa pelkkä kaito. Niin. Noniin. Ja sit seuraava on semmonen, että mie periaatteessa lähden juoksemaan. Se pitää mennä vähän kauemmas. Ehkä. Mie lähden kävelemään, kato tonne. Tai lähden kävelemään ja sieltä tuut ottaa tosta kädestä kiinni. Joo, otat siis tällä kädellä. Niin otat tosta kädestä kiinni. No niin, lähdetäpäs kävelemään. Kävelkää molemmat. Mie voin mitä mennä kuvaa tonne. Koska minun pitää nähdä kanssa se. Menkää vielä vähän tähän lähemmäs. Oho. Tähän. Noin. Ja sinun tähän päin. Ja siellä on sellainen niin jotain kyselyssä taustalla anoniimi tai tollaista. Sellainen katot sitä niin kuin jos sellainen, kun se pitää tälleen sormea siinä vaan. Eli ota sellainen tosta periaatteesta... No, minä oon kuvannut tässä koko ajan. Sitten tulee sellainen, kun toi hymyilee toi kiikkuu. Ja sitten kuvaat sitten täältä. Okei, noniin. Hymyillä mene tänne. Nyt minä osaan hymyillä kauan. Sitten tulee kahden virnistys. Okei, mitä... No. Niin pitäisi olla periaatteessa ihan punainen, mutta sitä kaitotaan papeille. Sulla miekin näy tässä. Tuonne täällä vähän aikaa vielä. Tuonne, minun pitää näkyä siinä. Anton, otat siihen hattuun. Vai pieks mie? Joo.
Joo. Oliko pelottava? Mitä me pitää nyt tehdä? On. Me pitää miettiä, että miten se... No niin, ala kuvaamaan. Joo, minä kuvaan jo. Mihin mun pitää? Se on siihen ja me on tällä ohjaajan kädessä. Noniin. Ehkä se riittää. Tai sit se on sellainen esteemitää. Okay. Ehkä se riittää. Mene nyt. Aktiivisia lattia-elukoja. Elukoita. Ihan se. Monta tuntia se on ollut kaupassa? 5 tuntia. Eikö siinä se on syönyt jäädynytkin? Niin mä oon jäänyt istumaan tien varteen syömään muuvia. Nyt! Käänny toistepäin. Toistepäin niinku. Käänny. Mihin? Pysy paikalla. Nyt on sellainen Mut se pitäis varmaan ottaa tää sitten, kun se tekee tälleen, niin ihan sellainen tosta kuva. Sellainen teet tälleen. Ja sit myös sellainen. Ootas nyt. Noniin. Oli pakko. Me stalkattiin niinku baarin oven ulkopuolella. Kohta on kello 12. Kohta on kello 12. Kohta mä pääsen tonne sisään. Se on aina aluksi noit. Siis kaikota. Se etsii tälleen. Ja varmaan voisi olla vaan tässä tälleen. Onko se kuvattu siellä? Joo. Joo. Syötä sitä sille tai jotain. Kuvaa niin. Ja sit kuvaa. Se vasta itse asiassa tulee vähän sellainen. Tai no, sitten liikkua sen toisen puolella, kun mietitään tälleen. Tälleen. Ja sit sä voit kattoo minun ja sitten ruveta hakkaamaan. Ja lähtee pois. Luka tulee katsomaan siihen. Noniin. Se oli oikeesti, se oli täällä. Mennään taloon esiin. Me tultiin kun tekin tulitte. Me taloon esittely. Hui, miltä pelotti tää? Oot sä niinku se esittelijä? Ei. Ai ja. Saada huuto! Menkää ei olemassa. Ja se ei ole. Noniin. Mä menen edellä. Ai sä menet edellä. Osaatko mennä sellainen? Ilman käsiä. Wow. Jumala. On nyt tulee pimeitä, eikö ei tullutkaan? Pasta! Terve, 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 terve. Kaiket välistä. Tätä minä olen kaivannut.